Lunta! Se on hävinnyt se sumu. No niin, ja sit hiihdetään. Jumalaton kyyti. Jos olet tulla lähemmäs. Valitettavasti en osaa puhua islannin. Jop. Kallella on tää tie, niin haluaisin, että ahkiot vei tonne alas, missä me tultiin. Yksi ahki oli jo lähdössä. Ikävää, jos ei päästä tonne. Ei tässä nyt tarvii näitä vuotta. Thank you.
Siis tää näyttää vielä tyhmemmältä, kun se tuntuu sieltä sisältä. Glönt. Saaks lämpöä veke? Siinä taitaa olla pieni reikä. No eihän toi paha oo. Laitetaan vähän teippiä. Ei näköistä. Ei kestä mitään. Siinäkin reikä. Huomenta. Huomenta.
Thank you.